No Pirretäti tässä moi. Nyt me tehdään tuolle mustikissalle testi. Mä tänään luin, että netissä leviää semmoinen villitys, että kun kissalle merkataan keinolla tai toisella lattialle tuonne rinkula, niin ei paikaakaan, kun kissan pitää semmoisen rinkulaan päästä. Minä merkkaan nyt sitten mustille tuollaisella vyöllä tällaisen rinkulan tähän maahan ja katsotaan meidän hönttiä. Hoksaako se mitään? Musti! Ei mitään älyä. Siinä lehtijutussa oli mennyt vain 6 sekuntia, että kissa oli siihen rinkulaan mennyt, mutta tällä kyllä kestää nyt vähän pidempään. No nyt. Katsotaan. Mikäs? Aha. Musti istuu tuohon rinkulan ulkopuolelle. Hyvä Musti. Musti ei nyt ihan älyä tätä testiä. Musti. Tulepas nyt tuohon rinkulaan. Ei sinne päinkään. Jes, Mustikin meni sinne, mutta siinä kesti muutama minuutti. Jes, hyvä Musti, sinäkin keksit tuon rinkulan. No ei sillä kyllä kauaa viehty. Jes, pisteet Mustille. Moi moi, nähdään seuraavassa videossa. Kato mikä sulle on tehty tänne. Oho, nyt tää meikäläisen juttu vähän levisi kyllä. Tein toisen rinkulan tuommoista sinisestä nahkanarusta. Mutta koska se nahkanaru on Mustin lelu, hän päätti tuhota sen. Joo, tää on ihan maailman paras lelu. Tän perässä Musti.